Pois turha ujous. Seksuaaliasioista pitää puhua, aivan kuin perää pukamista. Mitenkä ne voivat? Kiitoksia, siellähän ne pullistelee. Sillä lailla. Tässä sarjassa me puhumme kuitenkin seksuaaliongelmista pysyvän parisuhteen valinneiden ihmisten välillä. Mutta koska asiassa ilmenee sanoja, joita ei vielä televisiossa saa ääneen lausua, olemme kehittäneet korvaavan sanaston. Tätä kirjasta on saatavissa kaikissa kioskissa, 5 markan hintaan. Niin että hankkikaava tällainen ja jatko-osien seuraaminen on kuin lasten leikkiä. Mutta nyt hieman esileikkiä asiasta ja sieltä saapuu meidän esimerkki pariskuntamme. He ovat kotoisin Hyvinkäältä ja tehtaan kadulta. Tervetuloa ja istumaan, olkaa hyvä. No niin. Ja minkähän laatuisesta ongelmasta nyt teidän kohdallanne on kysymys? Jos minä nyt sen saan suoraan sanoa, niin mieheni Berberi on liian lyhyt ja likainen. Vaimoni naulakko on aivan liian alhaalla ja se on kovin harvoin, kun huolisin enää meikäläisen Berberiä. Aina se oli sitä sinne ripustamassa. No niin, mitä tulee Berberin pituuteen, se on hyvin yksilöllinen seikka. Kyllä pienemmänkin Berberin helmat hulmuavat, kun vain osaa oikein napit. Mitä taas tulee naulakkoon? Vaatekomero, se on paremmin. Nyt on tärkeintä, että säilytetään maltti ja keskustellaan kaikessa rauhassa. Ja jos joskus haluaisi leipoa sämpylöitä, niin ei käy. Minulle on tullut hänen hohtimensakin niin vastenmieliseksi. Ja sitä paitsi hän haluaa usein napittaa väärinpäin. No nythän on niin, että on hyvin monia tapoja napittaa. Mutta kaikista tärkeintä on niin sanottu esinapitus. Niin kyllähän. Nuorempana silitti pipoakin, eikä niin ollut sitä Berberiä heti napittamassa. Ja vaimo uitti hohtimiakin. Niin. Ai. Hieman yhteistä aikaa esinapitukseen ja kaikki ongelmat poistuvat. Esimerkki pariskuntamme tapauksessa asiaa helpottaa huomattavasti se, että mukana ei ole niin sanottua kolmatta osapuolta. Vierasta Berberiäkö? Ei kuulkaa, ei ikinä minun naulakkooni. Niin. Hän kyllä sitä paitsi kerran, kuulkaa, pikkujoulujuhlissa kaatui sihteerinsä naulakkoon. Mutta se asia on kyllä käsitelty ja unohdettukin. Niin. Kiitos, Kulta. Nyt kun mä katselen tässä sinua, niin alkaa oikein pilli viheltä. Lähdetään kotiin. Lapsetkin on koulussa. Uitatko hohtimiakin? Uitan. No niin, kiitoksia teille. Ja seuraavalla kerralla sitten susipari Kauko ja Valto kertovat omista ongelmista, että hohtimiin.